Tappelet ehkä 2 muutakin koiraa. Mitä se kertoo kaikki, kun sä oot nähnyt? Lisää vielä siis. Mut nyt, oho, kun se kerkee. Vaikka saa levätä. Aivan menee. Jotenkin tänne rakennetaan ja mitä on ylempää. Se on tässä hyvinkin paljon.
Mullahan se on voitu sinne niinku pitkälleen. Tuo, jos sinne saa tässä kohtaa takana. Tiedät tuon remotuksen tuolta. Se on minua raskaa tänne. Kato, että se jossain yli. Saattaa orastua.
sen verran tuon seinän jälkeen tyylikin paljon. Ei sen enempää. Juoksupäästävyyshän ei ole mitään. Mä oon juoksupäästävä avoin koira. Tuossa peilattiin vähän sen kovuutta, eli se muistipuolta. Muistipuolta näissä erikoiskokeissa haalareilla ja tynnyrillä. Sehän oli tosi reipas ja itse selvitti kaikkia, eikä se kierrely eikä kaarellut mitään. Ja ainut missä se pikkusen sitten osoitti jotain muuta, niin toi kelkan uhka oli semmoinen, että siellä piti käydä niin kuin takana hakemassa vauhtia. Mutta selvittihän se senkin sitten. Ei tässä niin kuin näiden paragrafien mukaan oikeastaan muuta vaihtoehtoja. Ja pimeässä toimi hyvin, niin kohtuullisen kova. Että se ei jää niin kuin muistelemaan, jos jossain, vaikka se kokisi epämiellyttävää, niin pystyy jatkamaan toimintaa. Sitten sen temperamentti, yleinen vilkkaus, väistökäyttäytyminen, kun annetaan joku ärsyke, tässä tuo tynnyri tulee yllättää takapäin, kuinka oikea-aikaisesti oikea suunta se pystyy ottamaan tämmöisen ärsykkeen vastaan. Se tosi epämielinen, puhtaan vilkas. Ja se keskittyy niin siihen ärsykkeeseen, mikä on annettu, että se ei vahi jokaista puuletteen kääntää jossain. Se keskittyminen ei niin sanotusti ole. Sitten tuo hermorakenne, se ääniherkkyys, mistä tuossa matkalla oli puhetta, niin sehän lähtee korvien välistä. Ja joko pitää vähän äiskälle protestoida, taikka sitten vähän välillä aina pikkusen paine nousee, että se ääni tulee mukaan. Ja hermoistahan se lähtee. Plus yksi hieman rauhaton. Se nyt ei ehkä tuo rauhoittomuus sillä tavalla kuvaa, mutta sanotaan, että vähän henkistä kuormaa tuolta sisältä rupeaa tulemaan. Ja monta kertaa se tulee just silloin, kun ei mitään tehdä. Tietyn ajan ne pystyy olemaan ihan iisisti ja sanoisin, että se on noin 2 minuuttia. Ja sen jälkeen rupeaa sitä ääntä yleensä tulemaan tai toimintaa, jotain muuta. Jos on muuta. No joo, taisteluhalu, leikki, vääntäminen, kääntäminen. No sinun kanssa se lähti, minun kanssa se oli hyvin kevyttä ja siinä vähän sitä vieraskoreutta mukana, että noilla näytöillä niin kuin leukojen lihaksiston käyttö, kamppailu, niin kyllä se pieneksi jää. Et se on vaan semmoinen ominaisuus, että jos sitä on, niin ne lähtee. Kenenkään kanssa hyvänsä ja periaatteessa se on sama vaikka putkenpätkän parin joku siinä. Et se noin kokonaisuudessaan on arvosanalla pieni ja se on miinusmerkkinen. Sitten puolustushalu, sitä oikeastaan nämä muut kuin hyökkääjämme, mikä tuntuu siitä tulee. Ja tässä tapauksessa on plus 3 kohtuullinen hillitty, eli se teki selkeitä aktiivisia hyökkäyspyrkimyksiä. Se, että onko se taito sitten, mihinkä se yltää, mutta tässä haetaankin vaan halua, taipumusta. Tosissaan oli kyllä, täytyy Niin. sanoa. Joo, se oli ehkä se, mikä itse pikkusen, näähän nyt ei yleensä ole mitään valtavia, mutta tää on pikkusen semmoinen täpäkämpi Niin, ehkä kuin keskiverto. Että... Ja tämmönen kuvahan tästä rodusta on ehkä yleisesti, että ne on ihan tommosia kivoja, että ei ne höntyile eikä. Mut tällä yksilöllä nyt sitä on joka tapauksessa. Sitten tuo terävyys, siellä kun se yksin jätettiin, niin siellä se ei lähtenyt nousemaan niin kuin vastaan. Mutta ei se periaatteessa sille alistunutkaan, että se olisi maahan mennyt esimerkiksi. Ei antautunut. Vaan se vaan pokkana tökötti siinä sitten, mutta ei minkäännäköistä niinku yritystä. Ja se toisaalta kertoo taas vähän niinku sen siitä kovuudestakin, että ei se ihan vähällä nöyristynyt. Eli se on pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalu ja sekä siinä tärkeää, että se on rehellinen koira, kun sille osoitetaan, että uhka loppu, niin sen luokse voi meille se ei tehdä. Sitten on koiran itsenäinen kyky toimia, rohkeus toimia, niin se on ihan tuommoinen hyvä kohtuullinen plus 1 arvosanalla ja
Sitten kun tämä lomake pisteyttää tämä asia, niin täällä on 168 plussaa ja tuosta taistelusta tuon 10 pois, niin 158. Selvä. Mä veikkaan, että se on issikoita ja ruvetaan laajemmin katsomaan, niin siellä keskitason yläpuolella. Voi olla, en muista ulkoa. Minulla on aika vakaa semmoinen mielikuva, että pyöritään tuolla Saasaan 20 luokkaan. Voi olla, joo. Valtaosa. Joo.